Äsken meidän piti aloittaa video, mutta me vähän unohdettiin, mutta joo, nyt me mennään kuitenkin kenttisretkelle. No niin, nyt me rauhoitettiin ja joo. Eli mä menen Fantasulla. Mä menen Bellalla. Joo. Let's go. Let's go. We can go for it. Mä autan tätä ennen kuin... Mä menen heti selkään. Joo. Menen täällä. Menen tuolta kautta. Joo, me nyt tuo... Katsotaan, me jatketaan jossain kohtaa, mutta... Joo. Moro. Me ollaan nyt vähän kävelty, mutta... Kato taakse. Talli näkyy tuolla. Ota, tuolla katto. Mitä vitsiä teet? Joo. Hitaas pysäytys. Eli me mennään meidän kaverin talon ohi. Se on nimeltään Roosalenkki. Roosanauhalenkki. No ei, joo, moro. Me ollaan vissiin kävelty vasta jotain 100 metriä, että... Meidän pitää mennä tuolta alikulkusillan. Eikö mikä toi on? Alikulkusilta. Ja sit me kuvataan sieltä. Joo, mo. Kohta tulee tämä alikulkusilta. Yeah. Se näyttää oikeesti joltain tynnyriltä tai lauta. Joo, stoppi. Nyt olemme tunnelissa. Ja nyt mutta meitä on 2 täällä. Toinen kuvaa aina välillä ja minä täällä juttelen ja yritän väistellä kameraa. Fancy ja Bella. Niin. Nyt tehdään noi harjakset näkyy. Apua, kato nyt tonne ylös, kun tuo menee näitä autoja. Me asumme siis Huittisissa. Yleensä. Me mennään semmoseen reittiin, semmoseen pienen lyhyempää reittiä Roosalta. Meidän tämmönen... Niin oikeesti se olisi jotain 5 kilsaa, mutta me mennään jotain 2 kilsaa. Me mennään vähän lyhyempää reittiä. Joo, ja nyt tulee toi silta, jossa taas joku pieni pätkä. Näin. Huh! Ja me ollaan nyt tällä pikku sillalla. Mua toivottiin. Tää on tosi kaunis paikka. Ajattelin, kun täällä on talvi ja toi on jäässä. Missä me kuollaan? Tuolla tulee vaan Jee, tuolta tulee tommoista vettä ja siellä on joku ihmeellinen pato vissiin ja sitten se purkautuu ja sitten tänne tulee tulva ja sitten me jäädään tulvan alle. Tämmönen hyvin... Vähän jotain randomeita. Me ollaan todella hyvin positiivisia ihmisiä. Me lähestymme melkein Roosan kotia. Meillä on vielä oikeastaan jotain... Mutta olemme kohta siinä meidän salareitillä, mistä me lähdetään. Olisiko jotain 2 kilsaa vielä? Meillä on siinä Kaskalan perin. Joo. Stoppaan. Apua! Meillä oli vieläkään lähellä Roosan. Ja nyt se kahdet. Puskia! Täällä oli kuvat siellä. Joo, ota nyt stoppi. Niin, mulla ei tarina kesken, koska toi 1. Kuitenkin. Täällä oli viime kerralla, kun me käytiin Roosalla. Täällä oli sellainen kissa, se vaan tuijotti meitä, sillä ei mitään vitsiä. Sillä ei mitään vitsiä. Kuka toi on? Tuolla on keilahalli. Joo, koska Huittinen. Eiku. Kuitenkin. Keilahalli. Kuvaa vesirötäkköä. Nam. Nam. Mutta tehdään taas kohta. Joo. Paluu kehissä. Niin, että tämä video nyt loppuu, koska mä haluan toisen käden vapaaksi. Ja silleen, koska akku loppuu muutenkin. Tässä niin Mutta me tehdään vielä toinen osa, eli paluuke. Joo. Ja sori, tää huono laatu. Kamera. Kännykän. Niin. Mutta kuitenkin. Mutta onhan se parempi kuin ei mikään. Mut joo, moikka!